miten omasta mielestä se kausi on lähtenyt käyntiin? Tosi hyvin se on lähtenyt, että meillä on tosi yhtenäinen joukkue siinä, että pelataan hyvin yhteen ja saadaan voittoja koko ajan enemmän ja enemmän. Tulossa on nyt myös kotimaan turnaus. Mitä itse odotat tältä turnaukselta? No, mun mielestä on ihan kiva, että pääsee kotikisoissa pelaamaan, että sitten siellä on paljon suomalaisia varmasti katsomassa ja sitten se on niinku hyvä fiilis varmasti pelata siellä. Entä minkälaisena pelaajana näet itsesi tällä hetkellä? Missä riittää vielä parannettavaa? No, luistelussa me tehdään koko ajan hommia lisää, että saadaan vähän peliasentoa alaspäin ja sitten tuollainen kiekollinen pelaaminen on mulla ihan hyvä vahvuus, että rauhallinen kiekollinen pelaaminen.